Good morgonella! Tässä V-Logissa seikkaillaan Sami Kemelin kanssa. Vetovarttikuvauksessa. Hei, minä olen Sami Kemelin. Kuka se siinä? Touch upin. Hipsteri. Hipsteri Sami. Miten Jepa on taas tullut kuvauksi? Kutsu kävi ja sopiva sauma ja eilinen päivä ollaan jo kuvattu ja tänään uusi päivä ja nyt on perjantai ja tänään ostellaan ja myydään autoja ja sieltä komento käy, nyt lähetään. Nyt mentiin, no niin. Katso, onko siellä Tupsu Hupsu sattunut saapumaan paikalle? Oliko aromikas kyyti? Kyllähän siellä vähän niinku tuoksahti. Aromika. Oli kolmen pelaajakamat, sapkopelaajakamat plus mokekamat. Pikku Toyotassa. Se oli ihan tuotet täynnä. Ja jäpää jo joku 100 kilsaa niitten kanssa. Aika hyvin tuli kyllä kilsoja. Niin, siis eilen kuvattiin semmoista jääkiekkoaiheista sketsiä. Oltiin pienessä pukuhuoneessa koko päivä. Siellä oltiin Sapkon pelaajilta pöllityt, lainatut varusteet. Ja niissä oli semmoinen pikantti aromi, mikä vähän kävi tuonne silmiin. Mut toisaalta kaikki hajoihin on tottu aika nopeasti. Nää on just näitä. Ja kyllähän pelaajien pitää vähän tuoksahtaa. Mutta ei oo pelimies. Hipsteri on kova hakkaa kaikkia oravahakkaajia. Onko siisti olla tässä kuvauksessa? No todellakin. On todella siisti. Ja mitä enemmän eri hahmoja saa tehdä, sen parempi. Ettei vaan sitä ainaista samaa sönkötystä. Nyt tehdään töitä. Kato, Perttu saapunut paikalle kanssa. Mikäs terve. Välillä pitää olla tikkua pitämässä taas. Itse asiassa en tästä pitkään kuin viimeksi oli. Niin oli. Kaikki oli kipeänä. Soitettiin Pertolle, niin Perttuhan tuli paikalle. Back uppaamaan. Tällä kertaa itse en ollut kipeänä kuin viikon. Ai. Silti on back uppaamaan. Niin. Niin, en minä oikein tiedä. No pitäis se kuitenkin. Vaikea päätös. Tässä oli tässä nyt kävi. Sä tulit tänne Luohta toisten pihoille. Sä ajoit autos tähän näin. Ajoin tähän ja nyt kävi semmonen, että tuossa naapuri tuli paikalle ja se on nyt tossa tulossa just tähän, että vähän jännitetään, että omilla luvillahan tässä on tähänkin asti menty, että niin, joutuuko kysymään ihan naapurin luvan. Niin, sen pihalla kuvaamiseen. Niin. Periaatteessa mun mielestä aika itsekästi, jos ei anna lupaa, mutta katsotaan. Mä voin hoitaa puhumisen. No niin. Siirretäänkö autoa sen verran, että saat auton talliin vai? Okei, okay, kiitti. Joo, kiitos. Kuka se on meidän uusi kuvaaja? Kakuvitu. Vai mikä se niin. Nimi? Onko se Kakuvitu? Käyhän kysymys Miskalle. Kokiks Miska burnoutia? Niin, tai voi olla, että jonkin sortin alemmuskompleksi tuli sille nyt, koska se, että piikkipaikalta tiputetaan tommonen huipputason kuvaaja. Niin, V-Logi. Mikäs Miska tässä nyt on tää homman nimi? No, tässähän nyt on semmonen homma, että kun nuoriso on halunnut sitä vanhaa biisonimafiaa, tehkää sitä vanhaa, niin minä kun en ole ollut siinä vanhassa mukana, niin mä en osaa tehdä sitä, niin minut siirretään nyt tonne editin puoleen tekemään näitä high-end TV-mainoksia ja yhteistyövideoita ja kuvaamaan tulee sitten old school tekijä. Kuvaajat ja old school näyttelijät. Niinpä. Ei oo fokus kohdalla. Ei oo, ei varmasti. Mutta voidaan käyttää saman verran aikaa sitten Miska Afterissa fokustaan. Niin ja tää on mun mielestä tosi siistiä, että tultiin tänne pihalle huoltaan näitä kameroita. Täällä ei oo edes kylmä. Kaitsu innostunut kuvauksesta. No, perkele kakku takas. Kakku takas back in the filmtographer game. Tästä oli 10 vuotta, kun minä olen täällä. Ei yllä mä teen sen yhden juhannuspätkä silloin. Totta. Innostuu vähän. No niin. Miska aika iloinen, kun pääsee edittiin. Miska ei ole oikein tämmöistä höpöpöpösketsiä ystävä. No niin näyttelijät, näyttäkää miten näyttelette, niin ruvetaan ottaa. No Sami, miltä tuntuu? Ensimmäinen ketsi osio vedetty. Oli kyllä siisti. Oli, ja tossahan se hioutui sitten toi hahmo aika. Niin, epäällä oli ihan flow päällä. Joo, silloin se pitää tehdä kun on flow päällä. Vauhti päällä. Tää itse seuraava hahmo on vähän samanlainen. Tää on vähän semmonen enempi. Tää oli hipsteri, seuraava on semmonen insinööri.
kun on kerta päätetty, niin sitten näin tehdään, että ei voida muokkautua yhtään enää ja sen semmoista. Tupe, mitä sä just sanoit? Sitä, että kakku ompi kova jätkä. Tupe sanoi, että se on ostanut liian isot housut. Tupella on treenikausi. Ei. On lähtenyt niin paljon kompetta, että nyt. Tehtaan insinööripäivää. Tää on tekotupakki. Sami seuraava hahmo. Kuka se on? Tää on semmonen insinööri, joka on tehnyt suullisen sopimuksen puhelimessa tänä aamuna. Ja tossa olisi ostaja, jolla on heti rahat lyö tiskiin, mutta kun suullinen sopimus on suullinen sopimus, pitää vielä odottaa, että toteutuuko se. Joo, kai sulla on vähän pituudesta vajautta tossa sun kuvaushommiin, niin... Niin, that's what she said. Koko ajan pyörii silleen, vaan lisää löylyä. Vaan löylyä. Toi on mikään varo. Ja tavallaan, että mä teen tolleen, että mä oisin varannut itse, mutta en minä voi muuttaa sitä enää. Se on jo varattu ja pitää mennä lukee läristä. Joo, Sami tulee kohta puvustettuna. Joo. Nettinen. Sami tulee kohta puvustettuna. Mutta Sami monesti on tullut ilman puvustustakin. Joo, huumoria vähän täytyy olla ilmassa, että pysyy flow päällä. Yes. Tuota mä ehkä tarkoittin. Sami, you nailed it. Hei, olisinko mä saanut ton sun heijastimen tosta? Tai vitikko, anna ees pipo. Kun nää kaikki, mitä mä nyt on tässäkin saanut, niin... Mä oon aina saanut kaupan päälle nää kaikki. Kirpputorilta yleensä on viimeksi sain kaupan päälle tämmösen nahkaliivin. Tää on vähän pieni. Joo. Tosi lämpönen, kun villaa, nahkaa. Ihmiset suosikaa villaa ja nahkaa. Ihan siis tämmösiä luomutuotteita, ei mitään polyuretaani juttuja, tämmösiä polyjuttuja. Oi, lähtikö käy? Hyvin käy. Käy. Noniin. Joo, noniin. Siinä olisi meillä hyvä paku myynnissä. Että sinne sitä mainosti, kun minä voin ostaa sen. Niin, totta. Tästä nyt reidit. Tämmönen tää nyt on. Tää kyllä kestää ikuisesti. Vähän kuulemma nakuuttaa tonne. Niin, mutta... Haittaa. Kyllä kai sitä itse kukijana silloin tällä kesälaiturilla haluaa vähän nakuttaa. Jos tiedät, mitä tarkoitan. No niin, kamera käy milloin? Nyt Sami sitä elämölöä. No niin, elämölöä täältä tulee ja sieltä kamera käy. Meininkiä perkele jätkät. Saatana. No niin, milloin klappit? Tervehdys kaikille. Hei, hienoa olla kuvauksissa taas pitkästä aikaa. Ja moni onkin kysynyt, että mitä mä tuolla oikein päivisin teen. Ja kun ei ole näkynyt hirveästi, niin Janne kävi tuossa syksyllä mua morjestaan Savonlinnassa. Niin tuossa oheisessa videossa pääsette näkemään, että mitä mä käytännössä päivisin teen. Puhastelun lomassa tulin pyörähtää Savonlinnassa, nimittäin täällä on tuttuja. Katsokaa. Tadaa! Tadaa! Mr. Kemal! Moro! Mitäs ukko täällä tekee? Mä tulin tekemään oikeita töitä. Oikeita töitä? Ihan niinku me ei tehtäis oikeita töitä koko ajan. Tää on täysin oikeita tää meidän homma. Onks tää sun kulkuväliin? Kyllä, tulee sinne. Sillä kierrellään vähän niinku ympäri Suomea ja mehän tehdään Viemärin sukitusta. Sukitus? Viemäreiden sukitusta. Jengi kysyy, että mitä on viemäreiden sukittaminen, niin se on ensiksi tämmöstä niinku huopaa. Sitten sinne laitetaan semmoinen epoksiaine ja laitetaan paineilma, niin siitä kovettuu tämmöinen muoviputki. Ja moni kysyy sitten, että onko se riittävän kestävä. On se. Että vanhojen putkien sisälle uusi putki. Ei tarvi purkaa lattioita. Se vaikuttaa aika kätevältä, mutta tiedätkö, mä selailin näitä vanhoja matskuja tässä ja tuli mieleen sitten semmonen, että mitä Röpöselle kuuluu tänä syksynä? Röpösellähän kuuluu aika hyvää, sillähän on tullut oma sihijuoma. Sihijuoma? Se on tuolla Keski-Suomen Prismoissa ja S-Marketissa on myytävänä Aulis Röpösolu. Siellä on yksi ukkeli tuolla katolla. Se on katolla. Se on katolla. Siellä on viemärin tuulitusputki, niin nekin pitää huoltaa. Sukitetaanko nekin? Kyllä. Oikeesti? Tarvittaisi, kyllä. Jos halutaan tehdä hyvää, niin silloin sukitetaan myös, että saadaan täysin siitä viemäriverkostosta yhtenäinen. Saumaton, tiivis. Ja taas mennään 50 vuotta. Tässä tätä kutsutaan vähän niin kuin putkitehtaaksi. Eli kaikki tehdään mittatilaustyönä. Ensiksi mitataan nuo
emeriverkostot tuolta ja sitten ne leikataan täällä tämmöisestä sukasta. Ja sitten se kyllästetään epoksilla ja tehdään just millilleen se putki sinne oikein kokoiseksi. Käydään nopsaa vielä tuolla sisällä pyörittää. Mikä ihme masina tää? Onks tää joku... Se on semmonen sukkatykki. Sinne kääritään se puopasukka ja tonne laitetaan paine ilman, niin se saadaan puhallettua sinne viemäriin. Sano Jani, hei! Hei! Jani on meidän sukkamestari. Ja Marko on tuolla katolla toinen. Ovat aisa pareja. Sitten joku miettii, että kun tehdään viemärihommia, että tuleeko hirveästi sotkua, mutta kaikki paikat suojataan tällä hyvin. Eli talossa aina kun on vesipisteitä, on lattiakaivoja, on vesihanoja, vessalavuorit sun muut, niin aina kun sieltä lähtee se vesiputki sinne maalle. Sitten se puhalletaan tästäkin. Esimerkiksi lattiakaivosta on puhallettu se sukka tonne sinne runkolinjaan asti. Nyt se odotetaan, että se kuivuu kovaksi ja tästä ne ylimääräiset leikataan pois. Sitten se viimeistellään tuo kaivo ja boksilla, niin se on mun uusi. No kyllä itse asiassa ihan fiksua tämmönen lattiasuojaava. Tää on tässä vielä semmonen lattiasuoja, että vaikka työkalu tipahtaisi tuohon, niin se vaimentaa sen, että ei tule vaikka parkettiin jälkeen. Tossa on vessanpytyn paikka ja sieltä se on puhallettu se päälinjan sukka sinne ja tommosella kameralla sitten niitä kuvaillaan tuolla. Miten pitkä piuha kamerassa? Ne on uutena 30 metriä, mutta sit kun ne välillä on hajoanut, sit niitä joutuu pikkusen lyhentää. Ja... Nyt sulla on tämmönen metrin pätkä tossa. Kyllä se pitää olla semmonen 20-30 metriä, että sillä pärjää, koska nuo linjat on aika pitkiä. Mut siinäpä se lyhykäisyydessä, mitä on viemärin sukitus. Tarpeellista työtä. Joo, semmosta se on. Nyt mennään takaisin jatkamaan sitä, mitä äsken tehtiin. Siinä äsken näitte vähän, että mitä tuolla arkikuvioissa ollaan. Ja sitten välillä nämä päivät on tämmösiä vähän erilaisia, että keräillään kolikoita, että saadaan tehtyä lisää hankintoja. Maatalon isännällä niin oikeanlaiset pomineet sitä varten. Maatalon isäntä niin se tarvii katsoa tuonne mehtään hommiin, niin sitten pitää olla lavaa, että saapi sinne laittaa polttopuita ja hiekkasäkkejä ja sitten kyytiin, että kun se menee taas tuonne Kyyjärvelle takaisin sinne äästämään. Joo. Toivottavasti nämä rahat riittää sitä varten sitten, että se lähti tuo kollega keikalle, apulannan keikalle. Minä olen aina ollut ihan hirviä apulannan vani. Niin minä vaan ajattelin kysyä sitä, että onko ne Kekkilästä, kerta ne on apulanta. Liekka tuota kukkaan tietä. Niin. Ovi menee kiinni. Tää vlogi alkaa pikkuhiljaa olla tässä. Tänään kuvataan tuossa illasta vielä semmonen yksi sketsi, mutta sen näette sitten vetovartissa. Hienot pari päivää on ollut Punkaharjulla, pitkää päivää, laadukasta juttua, ainakin omasta mielestään sehän riittää. Mou! Ai mitä Tupe? Onks just ne? Onks ne? No onko se näin? Onko se näin?